Pentikäinen. Ottelu päättyi 12-7 kotijoukkueen voittoon. Millainen peli oli? No, aika rikkonainen, että siinä oli paljon tuollaisia jalkin tuomarin virheitä. Tuli jotenkin pitkiä taukoja tällaisia. Kolmannen raalus oltu siellä päästetty peliin mukaan, mutta sitten se vähän niinku katkaisi sen siinä. Se kaksi jäänyt. Ja joukkue oli hyvä liike. Se pisti tänään silmään. Säihdit pari maaliin. Olisiko tässä tullut toisenlainen kamppailu vielä, että teillä oli ihan hyvä ennen tätä jäähysumaa, mikä tuli tuossa Black Birdsin 9-7 maalin jälkeen, niin mitä te oikein erätauolla siinä toisen erätauolla saitte sovittua? Omaa hommaa. Kyllä vaan duunia. Kyllä se ihan hyvin lähti, mutta se on tosiaan joo. Onks nää sulle ensimmäiset maalit tällä kaudella, vaat sitten paljon? On tullut, en kehtaa sanoa teroja. Okei, selvä. On tullut ihan hyvin. Joo. Tää on maalien tekevä pakki. Joo, vähän niin. Joo. Teillä on paljon nuoria pelaajia. Näkyykö se jotenkin tässä, ettei? No, mun mielestä meillä on ihan hyvät suhteet. Mä kokeneet tämän ihan tässä, jos tästä sun muuta. Sitten näet nuoria. Itsellä ainakin kauhean, joka pelissä kauhean haluaa näyttää. Just se on varmaan vanha. Ei mene yksilöyrittämiseksi siinä vaiheessa vai? Ei mun mielestä. Jos menee, niin kyllä siihen puututaan aika nopeasti. Joo. No, kiitoksia haastattelusta tässä vaiheessa.